Mitä tekee telibussi niin kun linjalla numero 20? Siellä pitäisi olla pelkästään nivelbusseja. Joo, muistavan se on Pinkipiö, kohta voisin uuden videon pahissa. Joo. Tänään meillä on niin kuin tällainen hieman erikoisempi joulukuva. Joo. Tämä on siis niin kuin tosin tästä aiheesta, tästä samasta vuorosta videon. Joo, tämä on siis 17.20 kompista lähtevä F20 vuoro Huittisiin, joka ajaa erikoista hittiä Karkilaan asti ja ajaa siis linjana U346 sinne asti. Peli menee Vihdintien kautta. Eli siis vuorossa vissiin käy tiettyyn pisteeseen asti HSL-liput. Eli siis tämä tietty piste kai on HSL-alueen raja tässä tapauksessa, niin kuin onkohan Espoo viimeinen. Mukana tässä on mopi. Puhsuva sisältää tietokoneita ja mikrofoni ja sitten kaksi laatikkoa, joista toinen sisältää minun M300 metron vetovaunun ja toinen sisältää kokonaisen kuuden pienoisartien yksikön, joka on niin kuin maalauksessa tällä hetkellä. Se on niin kuin tarkoitus tehdä siitä SN5. Joo. Mut siis asemalla itse asiassa meni juuri nivelbussi ruokolinjalla. Ne oli niin kuin kompin terminaalin. Minulla oli aika kova kiire ja jos olisin ollut perillä minuutinkin voimaan myöhemmin, en olisi tähän bussin ehtinyt. Niin että päällä oli se. Ennen tämän videon huomista huomasin niin kuin telibussin vissin linjalla, sellaisella linjalla, siis jolla
kuuluisi olla oikeasti nivelpuussa ja pelkästään kaksikymppisellä niin kuin. Joo. Siinä on vissiin. Onkohan tässä niin kuin... Sen olisi, että kun utalampi vissiin. Sitten tulee Korkila ja sitten tulee Forssa, mistä auto jatkaa vielä Utsin asti, mutta... Tuolla menee niin kuin Lahtiskalla, Honkolinja, mutta... Sitten tuolla kantakana näkyy hieman Volvo 8019. Joka melkein näytti siltä, että... Olisi lähdössä punaista liikenne, punaisen liikennevalon haessa. Mutta onneksi ei sitten lähtenyt. Sitten semmoinen juttu, jonka olen vähän niin kuin huomannut nykyaikana, niin jostakin syystä Domino ei enää ollenkaan käytä omia penkkikankoita, vaan sillä on kaikissa niin kuin kaikissa Nominon uusissa busseissa on niin kuin tällä hetkellä niin kuin HSL käyttämät penkkikankot. Jopa niissä muutamissa busseissa, jotka eivät ollenkaan liikenneet HSL-alueella, vaan Turussa. Niissäkin on samaa HSL:n penkkikangas. Tai no, pitäisikö sanoa höseli? Ovat päätyneet myös Turkuun. Ja
tossa näkyy tos. Onko linjabussi? No Binan 200. Joo, Helsingin bussi liikenne 553. Toinen 553. Hetkonen. Vähäkello jo hälytys. Vähäkello no jo hälytys. Joo, katsotaan. Mutta vihän tää ehkä loppuvideo. Tehdään pieniä klippejä aina välillä. Kunhan tästä päästään tuonne Vihdin tielle tästä liikenneympyrästä. En ole voimaan aikoihin edes mennyt tätä liikenneympyrää. Että mennä liikenneympyrän kautta bussilla. Koska hiehiä 550. Ja sitten onkin pimeä, se ei tarkoita, miten täällä junat olivat mieltä liikenteessä. Nyt se tällä hetkellä vain ajoja. Se itse asiassa Espoossa. Tuosta mennään niin. Tuosta pääsee Ylilammelle. Se ei ole onkin sitten. Mites muuta täältä löytyy? Tämäkään kortti ei enää kelpaisi, joten sitten en tiedä, että miksi minulla se on käsissäni nyt. Kiinnostavaa tällä hetkellä meneillään, joten en ole tuolla.
sitten tulee joku mutka taas. Luulisin, että kohta voimaan aletaan itse asiassa kellon ajan perusteella. Mä taisin kohta alkaa olemaan jo aika lailla korkilassa. Tai ainakin siinä histeyksessä, josta käännetään kaukosteelle sitten. Miten taas pienen poussin tässä huomisessa? Ok, joku vissiin painoin nappulaa. Mikä viittaa siihen suuntaan, että kohta tulee niin kuin se onkin soitin pysäkki. Jaa. Tai siis, että jollain pysäkillä niin kuin pysähdytään seuraavaksi. Siis.
mutta hetkonen. Ei. Onko tästä vekotimesta loppui taas niin kuin tilaa kesken, niin täytyy katsoa, että mitä nyt sitten sanon aikaan. Että no, nyt se on. Kohta ehkä ollaan kakostiellä. Että vähän niin kuin laskisin, että aikataulun mukainen pysähdys aika kaikilas olisi niin kuin ehkä niin kuin 5 minuutin kuluttua suunnilleen. Joo. Siis en ole kylläkään asiasta täysin voimaa. Ja nyt itse asiassa tullaankin joka kosteella. Mutta täytyy katsoa. No sinä et ainakaan kaadu minnekään. Tuliko selväksi? No siis en siis sanomassa, että me tiedän minkä takia tämä ei ole vielä lähtenyt kaatumaan noin pahasti takaa. Mutta osalta se johtuu ehkä siitä, että ennen tätä kohtaa ollaan käännyt lähinnä vasemmalle. Että tämä oli kai yksi ensimmäisistä tiukoista käännöksistä oikealle. Joten tämä voi olla, että ihan Helsingissä, Helsingin päässä saatettiin ehkä kääntyä oikealle. Mutta ei olla sen jälkeen käännetty ennen kuin nyt. Mutta katsotaan.
on pitkällä matkalla näköjään. Onko tulamput tai no... En tiedä, voiko niitä kutsua nyt tässä tapauksessa kun tulampuiksi, koska ollaan maantiellä. Tai no valtatiellä. Että... Katulampuiksi voi voimaan kutsua vain, jos on kysymys kaupungista. Tai no en minä tiedä. Mutta... No, oli miten oli. Tässä on noita lampuja niin kuin... Yhin pitkän matkan putken. Ja... Täytyy katsoa. Niin kun... Oma kello oli näyttää niin kun... 18.30 ja bussin kello 18.29, joten mutta me emme ihan vielä saapuneet poikiloon asti. Katsotaan, että milloin ollaan siellä. Tämä saattaa olla ehkä vähän myöhässäkin tämä auto. Todella kuva pohkonen näköjään. Että... Onneksi saadaan autokyyti. Ja... 3 vartin päästä. Yleensä niin kun ollaan jo niin kun tuolla niin kun Fossan linja-autoasemalla. Mahdetaankohan vain ehtiä sinne, kun ei ole vielä päästy edes parkilaan. Tai sitten on ajanut ulos tieltä vähän niin kuin... Nyt ollaan niin kuin täällä... Kaikilla on ABC Masuunin... ABC ohitettiin jo äsken jo... Seuraavaksi me lähestymme keskustaa. Ja minun on syytä pitää tuosta kiinni tiedossa pieni, niin kuin pienimuotoinen käännös oikealle. Suunnilleen ihan kohta. Tuolla missä tuo yksi auto menee, niin siellä on siis vasta käännös. Tai no nuo 2. Molemmat on menevät näköjään oikeaan keskustaan. No se oli kyllä periaatteessa oletettavissakin oleva juttu. Koska...
Ainakaan Fossan ei ole kyllä... Fossan tuskin haluaa kukaan ainakaan. Huitsisin ehkä enemmän porukkaa. Fossan niin sulkea tuu kyllä minunkin mielestäni. Nyt ei vähän aikaan välttämättä tarvitse mitään tuosta kiinni. Eli sitten toki pääsee Tääkin pienempi paikka. Mutta... Ja... Kolkinolla näyttäisi olevan joku hääkikyyti. Hääkikyyti? Onkohan se joku... Joku niin kuin vähän ehkä samantyyppinen kuin... Fossalaisten tyykikyyti. Tosin se mitä itse olen laskenut, niiden auto ei välttämättä ole kuitenkaan niin matalalla laitteena kuin Fossassa. Mutta joka tapauksessa oli miten oli. Tuossa on tolppa, pysäkki. Valitettavasti on näin seuraavana Koikinonin autoasema. Niistä matka jatkuu ehkä normaalina. F20 vuonna, eli pysähtelemättä niin kuin pysähtelemättä kaikilla pysäkeillä, vaan seuraavaksi katsotaan, että mitä tapahtuu.
Informationen pitäisi paikautua luku ja kyynä ja sitten Hikla ja sitten siinä välissä oli se Valkomaan koulu ja sitten ollaan niin kuin Forssan pikavuopisakin tässä niin kuin Forssan alueella ollaankin ja sen jälkeen ja siellä on pari pikavuopisakia ja sitten tulee niin kuin sitten sen jälkeen niin kuin sitten ollaan Forssassa, mutta paussitetaan tätä vähän taas. No niin, nyt vissiin ollaan... Lähestytään vissiin. Onkohan tämä jo ehdittää sitten? Nyt ollaan vissiin lähestytään Forssan linja-autoasemaa. Ollaan niin kuin... Olikohan tuossa tuo niin kuin... Joku pikavuopisäkki, tai siis... Joku pisäkki oli tuossa ehkä. Huomenna ehkä, ja... Kohta tulee se liittymä, mistä tämä bussi kääntyy. Saa kohti keskustaan. Ja... Aikataulun mukaan meillä on vissiin 2 minuuttia niin kuin aikaa niin kuin asemalle, mutta no, se tuskin onnistuu, mutta tuskin tästä on kyllä kovin kovaa itse asiassa menee kuitenkaan. Nyt päästään jatkuvan matkoon. Nämä ovat itse asiassa ovat lähin nopeasti vaihtuvat verrattuna muihin paikallisiin valoihin, liikennevaloihin. Ja no, on ehkä muitakin kohtia, missä on itse asiassa. Voi olla, että joissakin yksittäisissä kohdissa liikennevalot ehkä niin pahemmin. Mutta keskimäärin Forssassa liikennevalot toimivat vähin hitaasti ja joudutaan seisomaan vähin pitkään, kuten tässäkin kohdassa. No niin, nyt kyllä päästiin jatkamaan, mutta me taisivat olla punaisena päin pitkään jo ennen kuin me tulimme tähän. Että siis...
tuloksia. Voin nyt olla tämän... tämän... kun... bussivuohon hieman epäselkeän luonteen vuoksi. Koska en tiedä, että pysähtyisikö tämä... niin kun... Prismalla esimerkiksi tai tuossa, niin... jos tämä... minä en halua ottaa sitä riskiä, että pysäytän tämän vahingossa vakiovuohon pysäkille ennen linjautasemaa, koska minä olen kuitenkin hyvin niin kuin menemään linjautasemalle päin. Ja sitten tämä juuri. Tämä on Forssan liikennevaloissa myös yksi pehinäisyyttävä ominaisuus. Vaihtuu punaiseksi juuri kun olet saapumassa risteykseen. Että... se on pehinäisyyttävää. Tiesin, että... nyt päästään jatkamaan omaan matkaan ja viitanta painaa tuosta saman tien. Eli siis... koska nyt ollaan... oletettavasti ohitettu myös vakiovuohojen pysäkit. Suluissa yhtä lukuun ottamatta, joka on niin kuin yksinomaan tyykkyyhtiauton käytössä. Niin meillä on niin kuin... seuraavaksi meillä on tuo linjautasema. Testeen. Heippa! Mikin kaatui? Siinä oli se ollut kauhean mukava. Ei siis yhtään mukava. No niin, siinä löytyi meidän erikoisemman bussin. 346, U346 ja F20 samanaikaisesti. Siinä se lähtee ja... sitten siellä on... takana lukee samat tekstit. Sitten menee U346 ja F20. Huittisia kohti lähti se auto. Ja mekin lopetamme nyt. Eli siis... mahdollinkohan vain ottaa sen pikkupuhelimen nyt sieltä autosta pois. Toivottavasti kyllä. Koska muuten pitää saada näitä. Tai siis niin kuin löytettävää toimistosta. Joka tapauksessa kiitos kun katsoitte. Nähdään tulevissa videoissa ja näkemiin.